Jori-Pekka! Missä oot? Mä oon täällä keittiössä, haluutsä vettä? Haluan. Ai kauheeta, kun mä nukahdin ja... Niin mäkin. Ole hyvä. Mitä? Minkä takia sulla on päällysvaatteet päällä? Koska mun täytyy lähteä. Että sun noin vaan voi lähteä. Mun on pakko. Miten niin? No mä sanoin sulle, että mulla on kaikenlaista. Mulla on tyttöystävä Sveitsissä, Zürichissä. Se opiskelee siellä lääketiedettä. Meillä menee nyt tällä hetkellä vähän huonosti, mutta mä lupasin mennä sitä huomenna vastaan. Sori nyt, hei. Anna nyt muistele pahalla. Mutta ethän sä nyt voi jättää mua kaiken tämän jälkeen. No kun mun on pakko. Niin, mutta justa sä sanoit, että teille menee huonosti. Silti. Niin, mutta täytyyhän me nyt sopia jotain, ei, koska me tavataan tai... Ei me voida sopia mitään. Se on mahdotonta, kun en mä tiedä itsestäni mitään. Siis loppuuks tää niin kuin näin? Loppuu toistaiseksi. Voisit sä Kulta soittaa mulle taksi? Miten niin Kulta? Siis ulos hei. Niin kuin olisit jo. Mä lähden heti, kun sä soitat mulle taksi. Ulos! Ei enemmän millään pahaa. Päivi! No. Herra isä, kuka tähän aikaan? Minä, Harava. Kuka? Täällä on Virpi. No mikä nyt on tää? Suus kiinni. Mitä siellä nyt? Herra isä. Ai maailma. Hei, pysy ihan paikallaan. Mie tulen sinne. Joo, minun pakko lähteä kuule käymään siellä. Se on sitä Jori-Pekkaa siellä. No ei tää aikaa yöstä, me aamulla selvitettiin. Mie tulen. Pakko mennä, kun mie jätä ystävää eikä mä en ala. Ja nukkumaan, mie tuun kohta takaisin. No, tuut heti takaisin sieltä. Juu, älä nyt huua. Valot pois. Virpi, missä sä olet? Täällä. Voi että. Mitä sä nyt kuulet? Ihanaa, mappu, että sä tulit. No, totta kai mietu. No. Mä oon täysin romahtanut. Oot sä mennyt romahtamassa? Olen, no. Tiedätkö mitä? No. Se tyttöystävä tuli tänään Zürichistä. Hammaslääkärin. Niin, näin vaan. Siis tänään tuli ja näin se loppui ja näin voi loppua. No kyllä se nyt näköjään kuulemaan voi. Ai maailma, että semmonen ketku eihän me mistä tietty. Itke vaan. Mut mie sanoi, että elä itke kuule tuommoisen paskiaisen perä. Se on ihan kupla koko äijä. Vappu, mä rakastin sitä. Sie rakastit kuule omaa tunnettais. Niin. Niin se voi olla. Mm. Mä tykkäsin siitä ja mä niinku luotin siihen. Niin. Entä kun tekin menitte naimisiin, mä en... Elä nyt. Kyllähän sie nyt löydät kuule uuden miehen ihan varmasti jonkun lyhyemmän. Lyhyemmät kenet? No, minä nyt nimeä osaa tässä mennä istumaan sanomaan. Niin. Mutta ihan totta, sinun pitää etsiä jotain kunnollisempaa. On nyt täällä ainakin mun kanssa vähän aikaa. No, minun pitää lähteä ja katsoa Aarne Varttuun. Minä lupasin, että minä ei ole koko mutta yö. On nyt vähän aikaa. Sillä että lauletaan se mun laulu. Ei kun minun pitää. Ei kun laula. Hei, mä rauhoitu, jos sä laulat no. Sen laulu. No. En minä muista sanoikaan. No kyllä, se no. Muistat. Se oli niin suurta, kaunista se oli niin, mutta kaunista valhettavainen. Sinun lemmestä haastavan kuulin, hellyttä hersyvin huulin. Se oli niin suurta, kaunista se oli niin, mutta kaunista valhettavainen. Tavain.